niin, ollaan saavuttu eilen illalla Manamasalo campingiin. Oikein mukava ensivaikutelma täältä. 7 astetta pakkasta. No niin. Retkelle lähdössä. Tässä on Oulujärven karttoja. Justiin käytiin maksamassa meidän viipymiset tuolla Receptionissa. Ja ollaan lähdössä, mikähän liian järvikierros se oli tässä, muutaman kilometrin patikka. Täällä olisi uimapaikkakin, mutta taidetaan jättää väliin. Oulujärvi siinä aika laajoin neulappineen. Ja laaja on tämä leirintäaluekin. Kyllä täällä riittää paikkoja. Mutta kyllä täällä kesällä varmaan moni sitten viihtyykin. Hyvin on mekin viihdytty. Ollaan vielä pari yötä täällä. Siellä on satama näkyy tuolla taustalla. Ja me kipastaa varmaankin tuonne mäen päälle. Kestääkö tää silta meitä? Maisemat on oikein näyttävät. No nyt tultiin tähän kyllä täällä silmä lepää. Ja kaikkialla on tätä mäntymetsää, tikkusuoraa puuta. Ja täällä on osa männöstä joutunut varmaan taistelemaan aika lailla tuo pystyssä pysymisen puolesta. Kyllä on eroosio syönyt kovasti tuota. Siinä se iso mänty vaan sinnittelee, eikä ole ainut täällä. Tämä onko luonnon tekemä soramonttu? Kyllä on vaan voimaa tuolla aallokolla. Mutta tuolta tosi kyllä on tilaa aalloilla lyödäkin. En tiedä minkälaista vauhtia tämä pitääpä selvittää jostakin. Kuinka nopeasti se toi. Tässä on portti. Kaipa me mennään siitä. Täällä on nyt kaatunut puita. Onpa. Siinä on nyt ollut joku myrsky, että on pettänyt puitten varpaat tuolla. On pitkiä poikia puutavaraa. Koskahan se portti sen takia ollut tuossa, että on näin paljon puita kaatu. Siinä on lyöty kyllä taas eroosio pääsee jylläämäänkö. Juurakat on lähtenyt maasta pois. Ja jatkuu ja jatkuu. Koko välin täällä on
Tällä tavalla varmaan tää saari pikkuhiljaa tästä kuistuu pois. Menee vielä sen verran iso saari, että kestää vähän aikaa. Ennen kuin tämä on sileä. Sinne se on niitä puita viskellä. Tuolla niitä lepää tuolla alhaallakin vaikka kuinka paljon. Onpa. Taas ollaan tiehaarassa. Käveltiin niitä vähän laittomia polkuja. Tästä olisi pitänyt mennä. Siellä olikin vähän sortumavaaraa vissiin. Me mennään Särkiseen. Ja vähän ehkä muuallekin. Aurinko alkaa olla korkeimmillaan. Tässä jää vaan maisemien ihastelu muutamaan tuntiin. Jos ei pääse ajoissa liikkeelle, tuo meidän eräs on vähän aamuuninen. Itse oot. Kyllä, täällä tosiaan kelpaa kävellä. On nättiä paikkaa. Sitten me saavutaan Särkisen rannalle. Tässä on tuolla huussia ja puuliiteriä. Aika täynnä näyttäisi olevan sekin. Ja täällä on Syväjärvellä. Pitäisikö siellä käydä? Sitten on opastustaulua. Ja kotalaavu. Tässä olisi pikkusen aikaista paistella makkaraa. Katsotaanpas. Siinä on joku paistanut vähän isompaa pölliä. Jättänyt siihen. Jopa joo. On kaunista. Tuolla vastarannalla Pikkuniemen nokassa näkyy joku. Siellä on kans joku samantyyppinen kota. Kierretään tää järvi ja paistetaan jossain muussa paikassa makkarat. Kyllä vaan. Mainittiinkohan mä tässä jo aikaisemmin kerran, että täällä on aika kaunista. Ja rauhallista. Minä ja Kerttu ollaan ainoat asiakkaat tuossa leirintäalueella. Toki siellä isäntäväki itse asuu siellä, että ihan yksin ei olla, mutta muutama kausipaikkalaisten vaunu siellä on, mutta nyt on keskiviikko. Ei siellä kovin ruuhkaista tosiaan nyt ole joulukuun 4. Ei onneksi on marraskuun, näkehän se ilmastakin nyt. Kyllä on niin luvannutkin hyvää ilmaa meille. Helppokulkuiset on ollut polut. Yksi vesilätäkkö oli polulla tuossa, mikä piti kiertää. Se ei ollut kerennyt vielä jäätyä umpeen. Mutta täällä näkee kilometri eteenpäin, vaikka keskellä metsää. Kyllä nämä hiekkaharjuset mäntykankaat on vaan helppokulkuisia ja jotenkin
meikäläiselle semmosia mukavia Suomen maastoja. Tuolla näkyy, että tulee joku korkeampi kukkula vastaan. Johtaa varmaan vähän nousee ylöspäin. Tää tuli paikka. Mikäs tuossakin jos makkarat nyt paistaa? Tämmöisellä ilmalla. Täällä ei muuten ole tuulen virettäkään. Särkisen nuotiopaikka. Isoja puita on kaikissa haravaalissa, mutta siis täällä on kirves. No niin, niitä saisi vähän pienemmäksi. Eilisellä paikalla ei ollut kirvestä. Kyllä täytyy sanoa, että on hieno alue tämä Oulujärven retkeilyalue. Ja Huussikin löytyy tuolta. Pitkospuut ehkä kaipaisi hieman tällä kohdalla uusimista. Eikä nämä nyt enää missään loistokunnossa ole tästä eteenkään päin. Mutta eipä näitä tässä ole näillä keleillä tarvinnutkaan. Ehkä tässä on joskus toiseen vuoden aikaa vähän märempää. No niin, tultiin. Olisikohan tämä nyt sitten Särkisen kota vai mikä tämä on nimeltään? Puuliiteristä löytyy. Puita on ollut joka paikassa hyvin. Huussi tuolla takana. Ja sitten on tämmöisen niemen nokassa tässä. Onko tämä nyt sitten Särkisen kota? Siinä on tuhka-astia. Tässä on kota. Tämä on umpikota. Siinä on ovikin ja kaikki. Ja siinä on joku älypää keksinyt heittää tuhkat siihen just rappusten eteen. Kyllä tämä Suomen kansa on viisasta. Mutta ei anneta sen nyt pilata näitä maisemia. On taas jälleen kerran kaunista. Joka puolella. Ja sitten kyllä tämä kotakin, niin voi kammotus missä kunnossa tämä on. Tuossa oli paistettu ritilän päällä jotain muoveja. Joka paikka on kun arinanpalasia on ja tuhkat on heitetty siihen portaille. Tuokaa ei varmaan tuo oven lasi ole itsestään kokenut tämmöistä kohtaloa. Ei ole tuuli sitä lyönyt. Kyllä pitää olla. Joskus on munkin tullut kirveillä hakattua, mutta mä en ole ikään saanut sitä tämmöiseen kuntoon. En tiedä mitä tälläkin on tehty. Ei täällä kestä mikään. Sinappi unohdettiin vaunulle. Suoko se ei haittaa? Anna nyt vaan sitä makkaraa. Jaa. No, mä syön ilman sinappia. Sä et nyt enää saa, kun sä oot syönyt niin paljon jo. Eilisellä makkaralla. No niin, nyt piisaa. Ja aurinko painuu mailleen ja pitää pistää tästä vaunulle päin, että on siellä
uutta saanut. Ei ole paras mahdollinen paikka ollut tuokaan kasvaa. Tämmöisen harjun päällä kulkee polku tuonne leirintäalueelle. Vettä molemmin puolin. Ei voi kyllä moittia näkymiä. Tästä kohdalta on nyt kilometri vielä tuonne leirintäalueelle ja tämä polku menee nyt aivan tuo asfalttitien vieressä. Toisella puolella kuvassahan sitä ei näe, mutta jyrkkä pudotus tuonne järvelle ja aika korkeakin. Ja toisella puolellakin on järvi. Siinä on leirintäalueen mökkejä. Niitä on pitkä rivi. Tuossa näkyy roska. Lajittelukeskus mikä lie. Takana näkyy yksi huoltorakennuksista. Ja siellä kauempana kausipaikkalaisten vaunuja. Alue on tosiaan aika laaja. Siinä taitaa mennä isäntäpariskunnan ajoneuvo. Tultiin tälle uimarannalle. Tuolla on koirien uimapaikka. Tässäkin on tämmönen töyräs, mutta tänne mennään. Tuppa Kerttu, säkin tänne. Oulujärvikin näyttäisi olevan ylijäässä. Ja mikä se siinä? Kerttu, sä et saa tulla tänne. Täällä on tämmöstä hiekkarantaa. Ja niin kuin havaitsette, ilma on mitä mahtavin. Ranta on tonne taakse, jatkuu vaikka kuinka pitkälle. On täällä hiekkarantaa. On varmasti rantaleijonille mieluisa paikka. Väistyppä tyyppi vähän. Onko tämä se Manajan
salo. Ei. Tämä on Manaman salo. Täälläkin viisaa näitä Jarin tekosia. Taitaa olla täällä Jari-myrsky kanssa. Tehnyt tuhoja. Ja mitä sulla? Aha, karkkia. Puita täällä on nuri. Ei mennä sieltä, kierretään täältä. Kerttu, tuu täältä. Siellä on vähän pahan näköinen. Ainakin näin meikäläisen osalta tuo rämpiminen tuosta yli. Nämä on jo kauan sitten kaatuneet. Täälläkin tuli paikka. Ruussia ja puuliteri täälläkin. Puoliksi täynnä. Kivan näköinen tulipaikka. Ja tukkapöntet on komea. Ja komea on paikkakin tulistella tässä. Jatkettiin vielä pikkasen matkaa eteenpäin tuonne Makkaranniemiä kohti, mutta emme sinne asti jakseta mennä, me käännytään tuosta takaisinpäin sitten. Kierretään tuo Teerilampi vielä. Tästä on nyt pari kilsaa tullut tähän paikkaan. Ja vähän tunnelmakuvia tunnelman parantamiseksi. Soutaa ilmeisesti perille Makkaraniemeen. Alunperinhan me jäi tänne ollut tarkoitus tulla, mutta täälläpä ollaan. Täällä on tämmönen vähän tavallista hienompi tulisija. Liuskekivestä näkyisi olevan muurattu. Ei yhtään hassumpi paikka. Vai mitä Kelttu? Tätäkö me nyt tultiin mukaan kahtomaan? Makkaraniemen takkatupa. Ei oo täällä huonot nämä paikat. Tuolta kumpparin takaa löytyy ilmeisesti kuussi. Ja täällä on puuliiteri ja täällä on kyllä ollut niin hyvin valmiiksi pilikottua puuta. Voi joo. Täällä rupeaa jo ilta hämärtää, vaikka tässä kuvassa sitä ei varmaan huomaa, kun tämä on aika valovoimainen kamera, mutta meillä on tästä 3,5 kilometriä matkaa ja tunti aikaa ennen kuin tulee sysipimiä. Onneksi on ohtalamppu mukana. Me ei tarkoitus ollut tänne asti tulla, mutta niin se vaan lipsahti. Täällä Makkaraniemessä ollaan.
lähdettiin vielä kiertelee näin lähtöaamuna niin Teerilampi. No semmonen reilun 2 kilometrin huitasu. Ja maisema muuttui pikkasen talvisemmaksi. Ei vielä paljon, mutta lupas tuotu tälle päivälle noita lumisateita. Joo. Mitä? Ai, karkkia vai? Selvä. Nämä alkaa olla sitten viimeisiä kuvia tältä reissulta. Toki varmaan Lossilla vielä kuva otetaan.